Tällä videolla mä kerron, että miksi muuhun ei saa yhteyttä ja näin. Ja sori, että taustalla kuuluu copyright musiikki, mutta mä yritän hiljentää sen ja näin. Kuten kaikki pehulalaiset tietää mun asioista, kai mä en ole varma. Niin. Niin, että mä en nyt halua kertoa teille katsojille, että mitä mä oon oikein touhunut, mutta enää mitään tyhmää, vaan musta on tehty sellainen kuin rikosilmoitus ja enempää teidän ei tarvitsekaan tietää. Joo. No, tän videon pääaiheeseen, eli milloin mä pystyn snappaamaan teille kavereille ja katsojille, niin en osaa yhtään tietää, milloin mä saan mun kännykkäni takaisin. Mut torstaina tällä viikolla vain varaa puhelimen ja varmaan Saunalahdelta prepaid numero, että mä saan jotain kiinni edes. Mut se on vaan siinä, kun mulla on 2 tunnistusta, että mä pystyn kirjautumaan minnekään. Toivon, että edes ne katsovat tämän videon, niin minä en pysty kirjautumaan minnekään, kun mulla on autentiakoodi mun omassa puhelimessa, joka tekee välillä videoiden tosta aika vaikeeta. Ja näen, että niin ei tässä kai mitään muuta. Mutta lisää minä-videot on tulos. Mä oon samassa PS4. Se jossain kohtaa ja näin. Joo. Niin eli jätä tykkäys videolle. Ja jätä kommenttia, että mitä peliä pelattais. No jossain kohtaa. Mulla on nyt aika ainoana pelinä toi Minecraft, kun ei pääse tiimiin kirjautu. Mutta kiitos, että katsoitte videon. No, tilaa kanava. Ja mä voin nyt näyttää teille vihjeen, mikä liittyy 200 tilaajan spesiaaliin. Siinä.
tietokone. Ja no, nyt pitää lopettaa loppua kun tässä vehkeestä ihan just, joten kiitti, että katsoit videoja. Nähdään ensi videossa. Se on moi.